ticket, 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 boom, boom. Hyvin sä osuut, hyvin sä vedät, eli ollaan kavereita. Jos ammut, mä vannan, mä tapan sun. Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa me lähdetään selvittää, kuinka huonoja aloittelijoiden pelaajien pelit on. Ja mennään katsoa, kuinka huonoja pelaajia täällä on, kun mä teen just uuden käyttäjän, jolla ei pelattu yhtäkään peliä vielä oikeita matsia. Ja mennään katsoa, kuinka simoja jengi on täällä. Kaikki laittaa koodi arskaa kahdella loppuitemisoppiin, se on parasta tukemaa, koska se on teille kaikille täysin ilmaista. Ja 200 likeä tälle videolle, niin tulee uusi video, eli pistäkää tykkäys, jos ette ole vielä laittanut tykkäystä ja kanava tilaukseen. Okei, mä voin kuvitella, kuin huono ja kaikki täällä tulee olemaan pelaamaan. Siis mä tein just tämän käyttäjän ja ostin teille pari skiniä. Ja mä voin kuvitella, kuin huono nämä pelaajat. Ei nää voi tarjoa mitään parhaimpia pelaajia näille huonoille pelaajille. Että uusilla pelaajilla ei tule huono fiilis. Mitä vittua? Mikä tää pelaaja oli? No hyvin hemmetti. Et osaa edes pelata, herra jumala. No. Sinä seuraava potilas. Okei, se on hakkaa raksaa. Onks tää joku ounaaja? Kuka vittu sä oot? Haloo, kukkuu! Ja moi sullekki! Oh my god, sä oot hyvä. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Ai että näin huono voi olla, että et osu mun luoni luotiin. Mitä mä nään? Siis oispa itekin noin huono pelaa. Siis tässä pelissä olisi paljon enemmän fiilistä, jos ois noin huono pelaa. Kato siinä. Älä vittu. Tapot. No moikka sullekin. Moi. Hyvin sä osuut. Mitä mä teen? Sulla on puha aurinkoluodit kohta, veli. Ui vittu. Oho. Oli aika lähellä, että mä olisin delannut tolle. Saan mä kysyä, mitä nää pelaajat on oikeesti. Kato sitäkin. Mitä sä teet? Kattokaa sitä. Siis ei hyvänen aika. Oho, se rakentaa. Siis eikö saa mä kysyä sulta oikeesti, mitä sä teet? Ollaan kavereita, joukos. Ollaan kavereita. Jos ammut, mä vannon, mä tapan sun. Ollaan kavereita. Kato! Kato sitä! Kato, se alkaa ampua ihan just. Kato! Jäi sua, voi sua! Mitä sä teet? Oh my god, miten voi olla näin huono, niinku näin säkki pelaamaan rehellisesti? Mitä mä enä... Siis ei tää voi olla todellista oikeesti, että on näin huono pelaamaan. En mä jaksa, kadotiks mä se? Ei täällä se kämppi. Siis ei tää voi olla edes todellista oikeesti. Kattokaa näitä, onko se aimassisti? Ei tää voi olla todellista rehellisesti. Ei siis, en mä jaksa. Vaan kattokaa, siellä on seuraava. Oho. Oho! Se tulee muuten kovaa. Ei siis, ei nää osu luoti. Mitä sä teet? Oi sua. Mitä jännittää? Ei vittu, mä kuolen tällä. Okei, täältä mä tuun, veli. Täältä on tulossa pro-pelaaja, bro. Hähä? Vähän tuli varmaan paska housuun. Se kattoo, että mitään vittua. Et ei oo kyllä nyt aloittelija tää jätkä. Halo. Oh my days, Grain! Siinä! Täällä on oikeastaan vaikea ammua. Siis katokaa näitä pelaajia ihan oikein.
Onks tää mahdollista vai onks tää unta tekone? Hyvä, hyvin sä osuut! Hyvin sä vedät, eli. Ota hetki, ihan kohta. Meni nukkumaan siinä. Mitä? Varokaa, se on domina, kato! Ja hyvin helvet. Tiki tum! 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 Mitä nää pelaajat oikeesti on? Siis ei mulla mene järkeä oikeesti. Voittaaks tuo maamyyden lähtee mua karkuun? Mitä mä näen? Miks tää kaveri koittaa juosta? Siis mä oon demoni tääl servuilla. Miks nää niinku juoksee käytös demonia vaan karkuun? What? Lila pumpero. Au, siellä on taneli. Toi on ihan taneli. Taneli. Tanelilla on varpaita paleli. Tuu tänne taneli sitten, sit samaan tien. Hyvä kulma. Kukkuu. Halo! Moikka, mä oon täällä! Halo! Ei oo, tossa eka. Osaat sä pelata? Halo! Kuka sä oot? Mikä sun nimi on? Pyöree pallopää. Oho, sä saat rakentaa, jumaleissa, mitä jättää. Kylpiis! Mitä sä teet asialle? Siis kuka sä oot? Mikä sun nimi on? Halo! Oh my god, sä oot liian hyvä. Mitä sä teet? Tee tälleen, mä opetan, älä ammu nytte, mä koitan opettaa sua rakentamaan, älä ammu mä sanoin! Mitä sä teet? Ei vittu sun kanssa! Näin, vedä tällaista! Et sä ansaitse elää vittu. Kaveri oli ihan paniikissa oikeesti, voi roukku! Kaveri oli oikein ohjaimellinen. Tolleen varmaan, AVG vittu. Okei, mistä tää vika on? Siellä! Hei, sanveli! I'm coming, bro! Hello! Hello, kukkuu! Halo! Mitä mä näen ihan oikeesti? Kukkuu! Halo! Kylpiis! Halo! Jalat näkyy! Älä pikku tuu ulos! Halo! Ai! Mikä suonari? Poika heitti kunnon suonarin mua kohtaa. Vitun taneli, sä saat oikeesti maksaa tästä. Pelaa vaan tanskupans, kun mä tuun nyt. Mitä sä teet? Halo! Kukkuu! Auta, mä oon GG! Tältä näytti aloittelijoiden servu. Eli mä tein just uuden käyttäjän. Ja täältä
vähän bottiservu näytti. Jos tykkäsitte videosta, niin heittäkää tykkäys ja pitäkää kanava tilaukseen. Ja kertokaa tuo kommentteihin, mitä te haluaisitte muuta nähdä. Tää oli tämmönen ihan päästään keksitty juttu, että me tehdään käyttäjä ja mennään katsoa, kuinka huonoja täällä aloittelijoiden servolla on. Mut joo, ei sinä sen enempää. Kiitos videosta. Se on mun puolesta. Morjes!